Hei, onpa mahtavaa, että olet kiinnostunut pianosoitosta. Pianosoitto on aivan ihana harrastus. Mä olen itse soittanut pianoa 6-vuotiaasta asti ja edelleen se tuottaa mulle aivan valtavasti iloa joka päivä. Mä olen Tiina Kukkula, mä olen musiikkipedagogi eli tutuin pianosoiton opettaja. Mä oon myös pianisti ja säveltäjä ja sä voit tutustua mun musiikkiin mun YouTube-kanavalla. Löytyy YouTubesta ihan mun nimellä ja siihen on myös linkki tällä sivulla. Mä oon nyt tehnyt pianosoiton alkeiskurssin, joka soveltuu nuorille ja aikuisille. Yläikärajaa ei ole. Tämä kurssi ei tosiaan ole tarkoitettu pienille lapsille. Lasten kanssa lähdetään opetuksessa sitten eri asioista liikenteeseen. Mutta tämän pianosoiton voi aloittaa ihan minkä ikäisenä tahansa. Yläikärajaa ei ole. Sä tarvit tällä kurssilla ollaksesi itsellesi soittimen, eli pianon, akustinen tai sähköpiano. Ja mikäli sulla on sähköpiano, niin tarkista, että siinä on kaikupedaali. Mikäli sitä ei ole, niin sen voi ostaa yleensä myös erillisenä lisäosana. Useimmissa sähköpianoissa kaikupedaali kuitenkin on. Ja toki tällä kurssilla voi olla ilman sitä kaikupedaaliakin, mutta kyllä se kaikupedaali vaan tekee siihen soittoon vielä ihanan lisäsäväyksen. Ja tähän kurssiin voi osallistua todella täysin ilman mitään aikaisempia pianosoiton opintoja. Sun ei tarvi osata yhtään mitään tullaksesi tälle kurssille. Tai sitten jos olet soittanut vaikka joskus lapsena, nuorena ja sitten se on unohtunut se taito ja sä haluaisit virkistää tätä pianosoittotaitoa ja lähteä taas uudestaan soittamaan ja nauttimaan soittamisesta, niin tämä kurssi sopii hyvin myös sulle. Tästä kurssista on valittavissa 2 eri vaihtoehtoa. Peruskurssi ja premium-kurssi. Peruskurssi sopii sinulle, joka haluaa käydä tämän kurssin omaan tahtiisi itsenäisesti. Sä voit aloittaa sen vaikka nyt heti. Premium-kurssit alkaa aina tiettynä päivänä. Siellä on sitten mukana tämä ryhmän tuki, eli edetään siinä ryhmässä samaan aikaan. Ja sä saat myös henkilökohtaista ohjausta. Henkilökohtainen ohjaus on tosi merkittävää. Siinä sä saat minulta ihan kahdenkeskistä palautetta, että mikä sun soitossa on tällä hetkellä hienolla mallilla ja mihin kiinnittää seuraavaksi huomiota. Ja näin sä varmistat, että sun soiton opiskelu etenee varmasti oikeaan suuntaan. Mutta mieti, että kumpi sulle on parempi, sopiiko paremmin semmoinen itsenäinen yksin työskentely vai sitten semmoinen ajassa kulkeva premium-kurssi, jossa ollaan myös opettajaan ihan henkilökohtaisesti yhteydessä. Tällä kurssilla on täysi 2 viikon peruutusoikeus. Eli sä voit aivan turvallisesti kokeilla tätä kurssia. Ja jos susta tuntuu, että pianosoitto ei sitten olekaan sun juttu, niin laitat mulle sitten 2 viikon sisällä sähköpostia tiina@pianoni.com, niin mä palautan kurssirahan sulle. Sun ei tarvitse perustella, että miksi sä perustet, riittää vaan, että mä saan tiedon siitä. Peruskurssilaisilla se 2 viikkoa alkaa sitä kurssin ostopäivästä. Premium-kurssilaisilla se 2 viikkoa alkaa kurssin alkamispäivästä. Ja oikein lämpimästi tervetuloa kurssille. Mä toivon, että sä lähdet rohkeasti kokeilemaan, että kuinka ihanaa pianosoitto voikaan olla.